Heittolan rataesittelyt ja lähdetään tänne niin sanotulle pääsuoralle, mikä ei ole lähelläkään suoraa. Pitkä oikealle kaartava mutka ja sitten on lyhyt suora. Sitten tullaan tämmöiseen 90 oikeeseen, mikä jatkuu koko ajan eteenpäin ja pikkuhyppyri. Sitten mennään vasemmalle 180 mutkaa, mistä lähdetään kohti pöytähyppyriä, mikä ei todellakaan kyllä ole pöytähyppyri, se on tommonen 10 metriä pitkä patti. Sitten on pari tiukkaa mutkaa, katsotaan miten menee. Eihän se hyvin mennä, mutta siitä on lyhyt suora, kiirrytään sinne ja sitten tullaan taas 180 mutkaa oikealle ja siitä vaan hana pohjaa ja antaa soittaa ja sitten tullaan oikealle ylöspäin kaartuva mutka ja pari tommoista paskamasta pattia ja tuplanokolla oleva terävä tommonen hyppyrin tykkä. Sitten vasemmalle taas ja tullaan tiukkaa oikein. Reikää ja pattia pikkusen ja taas käännetään oikealle. Lyhyt suorainen tommoista pikkusta hyppyriä. Ja sitten tullaan taas pitkälle vasemmalle kaartuvaa mutkaa, missä on pattia ja pehmosta hiekkaa ja tullaan uudestaan maalihyppyrille. Semmonen on Heittolan kierros 2025.